katsojat, sehän oli se, timppasi täältä katsojan haastekartasta Love Girl ja kauhumappi. Muistakaa pelätä. Että moikka moi vaan! Katsotaas mitä tästä on tulossa. Muista käyttää Silent Hill Texture Pack 1.7, kyllä. Kannattaa jossain kohdassa laittaa spawn point. Tämän tekemisessä kesti tunteja, ainakin 2. Tervetuloa Love Girl 83 kauhumappiin. Oletko 83 syntynyt vai oletko 83-vuotias vai mistä se 83 tulee? Jäämme pohtimaan sitä. Säännöt. Älä huijaa. Game 3. 0. Ei, 0. Pelkää. Itke. Älä pidä hauskaa. Vaikeustaso saa olla vaikea, helppo, tavallinen, mutta ei rauhallisella. Kirkkaus ja pimeäksi. En mä voi laittaa ihan pimeäksi, koska jos mä laitan ihan pimeäksi tämän kirkkauden, niin sitten teette enää mitään. Video settings. Brightness. Laitaa vähän pimeämmäksi. Mä luulen, että Love Girl on ihan pimeä tyyppi. Difficulty on normaali. Sit mennään. Yllätys, yllätys, heti parkkauria. Hirmusta parkkauria. Kauheita parkkauria. Hirmusta. Ha, pääsin ekalla. Hei, tähän voit luottaa. Mitäkään siellä on? Splash Potion of Healing. Splash Potion of Healing. Anteeksi. Tuli semmonen tosi tota surullinen juttu vaan niinku mieleen, että... Mikä tää on? Mun hattu, aivan mahtava. Älä luota, jos haluat, niin paina. Mitä paina? Tonnehan pääsee vaan sisään, ei tästä mitään tarvitse painaa. Splash Potion, Potion of Poison. Mä voin heittää näitä monsuja päin. Otetaan messi. Aivan mahtavaa. Huomaat, että jo olet jossain, jossa sinun ei pitäisi olla. Hui hirmusta. Miksi sä oot laittanut näin paljon mulle parkkauria? Timppa sitä ei tykkää parkkaurista. Parkkaura on ihan perseestä. No alusta joutuu aloittamaan. No niin, on se kyllä sanoi, että laitahan jossain vaiheessa aina niitä Sehän meni vallan mahtavasti. Mut nyt mä hukkasin mun kaikki mun... Mun kaikki kamat meni, ei oo kiva. No voi vitsi, mitä sieltä tuli oikein niskaan? Jumalaude ja laavakin ja voi hyvänen aika sentään. Mitä just äsken tapahtui? Ei niinku mitään tietoa. Sieltä tuli jotain... No mitä tapahtuu taas? Ei hyvänen aika. Tässä on nyt jotain huijaripujari. Ei. Siis mitä ihmettä just on tapahtunut? Siis tämän mä pääsin äsken ihan helposti. Sitten täällä oli jotain monsuja, jotka hyökkäsi yhtäkkiä mun niskaa jostain. Niinku ihan olemattomista paikoista. Ja et kuole nyt siihen, jumalaude, kielän sun. Pitäisköhän laittaa se spawn point? Tai tästä ei tuu yhteen. Et putoo sinne. Et kuole! Jumalaude, kielän kuolemasta! Menis ne kaikki mun palikat. No niinhän ne meni. Okei, ei oo hyvä juttu tää nyt ollenkaan. No, mikä mua vaivaa? Voi jääpä kuule, hei. Et. Mut hei, nyt meidän pitäisi ottaa tosta vähän tollasta palikkaa ja fiksailla tätä juttu pikkasen. Laittaa toi tohon. Toivoo, ettei se palaa. Näin, aivan mahtavaa. Huhhuh, eikä täällä joku hito monsuarmeja tuli niskaa äsken tai jotain. En tiedä, mitä tapahtui. Meikäläinen on nyt kuollut jo ainakin 8 kertaa. Tästä tulee 9 kertaa. Koska toi dead counteri ei ollut heti alusta asti. Okei, nyt vedetään tää. Nyt loppu tällaiset
tyhmyydet kokonaan. No niin, ei mä... Eikö se menee yli vaan? Miksi se menee yli? Mikä sua vaivaa? Melkein putos. Okei, eikö tosta saa käyttää shiftiä vai mikä tässä? Joo, se menee vaan tosta yli, hei. Se menee sillä samalla vauhdilla. Vaikka mulla on shifti pohjas tossa noin, niin se vaan jatkaa sitä menemistä. Törkeesti. Tää on ihan mahdoton. En tee. Kieltää nyt tekemästä. No miksi? Kuolemia tulee ihan kauheasti, vaikka tää on vasta toinen paikka, missä ollaan. Yritän yhä olla. No mitä, mulla oli shifti? Mitä sä, Love, oot tehnyt mun shiftille, kun tää ei toimi? Tää ei pelitä. Siis, miksi se pysy siellä? Tässä on kyllä nyt joku hämy juttu, hei oikeesti. Kato, ilman shiftiä kun mennään, niin kyllä se pelittää sitten paljon tehokkaammin. Sitten tulee tämmönen hyppy, niin voi jummiammi. Laitetaan nyt spawn point tähän näin ja sitten toivotaan, että mä osaan hyppää tähän tästä näin. No, et sitten uskalla mennä siitä mitään. Nyt se shifti helvetti. Mahtavaa, aivan upeeta. No niin sit tietenkin tommosta. Mites toi muuten toi jäätos on? Voi hyvänen aika sentään. Nyt se shifti pois. Itse kun mä panikoin tuolla shiftillä ihan liikaa. Tää pitää tehdä ilman shiftiä. Tai shiftillä tää ei onnistu. No mitä tapahtuu? Okei, okay, nyt ollaan täällä ylhää. Huhu. Tää spawn point tää. Miten se sanotaan? Kertokaas mulle, että miten sanotaan spawn point. Huhu. Huhu. Ollaan turvas. Vihdoin ja viimein. Mikä tässä on? Onks tää vettä? Hui ei! Ei se ei oo vettä! Voi Love Girl! Voi Love Girl! Kuule, nyt ei oo kyllä yhtään rakkautta enää ilmassa meidän suhteessa. Mä vähän luulen, että ton kuule rakkaudet nähty. Ei mennä enää tonne veteen. Ui! Selviydyn! Mitäs nyt? Keitto tää? Onks tää netterportaali? No jotain yhtä kauheeta se ainakin on. Jumpi Pikmanilla turpa! Ei! Tää he... Nyt kyllä! Love girl, love girl. I hate you so much. Meillä on tämmönen viharakkaussuhde tän Love Girlin kanssa nyt. Neteri kauhu tosa kaksi. Ota potut ja hyppää alas laavaan. Oikein kannustavaa. Timpan jousi, timpan miekka, Diamond Axe, Golden Apple, kaikkea mahtavaa täällä. Mitä sitten mahtaakaan tulla eteen, niin varmasti selvitään kyllä näillä kamoilla. Sitten pitää iskeä vähän sitä pottuu maahan. Mitä sitä fire resistance, kyllä. Tuommoista pottuu vähän. Baby. Auts kun sattu, ikävästi sattu. Toneksi ei liikaa satu. Meikä on ihan tulessa. Täällä on joku kaverin pää. Varmaan vedästi. Timpan miekalla tolla tavalla katki. Mitäs tää sanoo? Laita puuttuva pää. Tämä on sinun lopputaistelu. Voita tämä, niin mappi on loppu.
Eikä me mitään netteriä te... Ei netteriä, ku pitteriä tehdä. Voi ei. Miten mä muka vitterin telotan? No kohtahan se nähdään, mitä tapahtuu. Timpan jousi on valmiina. Ah, niin, sitä ei voi vielä tässä vaiheessa ampua. Okei. Okay. Osunkohan mä siihen? Toivottavasti mä en osu noihin possumiin, koska sit tulee kyllä sattuu. Timppa se täällä joka. Hohoi! Poi poi pois! Hui, kun se hyökkää mun kimppuun ilkeästi. Josta äkkiä vaan karkuun. Mä sanoin, että karkuun, kiitos. Vittu, kun jumittaa. Nyt jumittaa jostain syystä ihan kauheesti. Toivottavasti toi... Ees noi possumiehet auttaa mua. Se... Vittu, kun näki sen vitterin jossain. Odotan nyt vitterin hetki. Odotan vitterin hetki. Ei, tää mun jätkä ei osaa juosta. Onks se nyt pörkkulee? Mulla on niitä appleekin jossain. Tässä päästään vähän... No. Siis täällä ei ole missään vissiin mitään turvallista paikkaa, mihin voi mennä. Come on, no niin hyvä. Huhuhuhuhuhu. Sehän oli aika kovaa settiä tää ensimmäinen hetki. No siellähän sä oot. Kurkkaat sieltä näin ihanasti. Oi hitto, sillä on täydet HP:t. Screw you, tuu tänne alas sieltä taistelee, hei. Miks sä oot tommonen paska ja oot siellä ylhäällä? En mä saa tätä koskaan teilattua, jos ei me päästä samalle tasolle sen kanssa. Yritä tästä nyt mennä ylöspäin, kun kaveri hajottaa kaiken mun tieltä. Tuu tänne sieltä. Taistele kuin mies. Puolhartti. Mikä pelastus. Jälään se meidän vitteriä. Vitterityyppi, oh niin. Oho. Ui. Hitto viekö tätä vitterijätkää. Siis juokse nyt, juokse. Juokse karkuun, juokse äkkiä. Miksei tää taisto voinut käydä jossain obsidian mestassa? Tää on ihan hullu. Vedetään tosta tommosta. Nom. Ei hitto, se tulee peräs. Se on edelleen peräs. Mä haluun jonnekin turvaan nyt äkkiä. Äkkiä nyt turvaan! Mä aloitan juoksee! Tää jätkä vaan jumittaa. Kauheesti. Ei tästä niinku kerkee oikein ammuskelee sitä kaveria, kun se on tosta ihan persessä. No possumiehet vois auttaa mua. Tai sitten vitter vois tulla joskus alas sieltä. Tulis tänne ihmisten tasolla lesoomaan, niin katsotaan kuka sit toukku. Kingi vitsi. Badass. Mutta kun jumittaa tää nyt jotenkin tää. Tää Minecraftikin tässä näin jostain kumman. Siis se varmaan johtuu noista miljoonasta laavasta. Ei mulla niinku mitään toivoa vitteriä vastaan. Ei mitään toivoa. No niin, koltti. Äkkiä, jes. Huhu, mahtavaa. Eiköhän vaan putoa täällä. Come on! Mä regeen enemmän, mitä toi tuhoa mua. Kuolee! Ees mä osannut jo puolet siltä. Moi ihan ei tule sitä. Ei hitto, mä oon tules. Kuhan kirjaimellisesti tulessa. Oho! Se suuttu mulle. Ei! Äkkiä! Jes. Mä oon kuole! Jes mä pystyn siihen. No tänne näin tulee! Tänne näin äkkiä! Äkkiä ennen kuin mä kuolen. Yes! Aivan mahtavaa, upeita, aivan mahtavaa, suuret pusut. Love Girl 83. Aivan mahtavaa, aivan upeita. Meikä on niin tulessa. Mulla on isot silmälasit tossa. Huhhuhhuh. Se oli taistojen taisto. Aivan mahtavaa settiä. Sieltä tultiin apina raivolla ja... Vitter pisti mua kyllä miljoonasti turpaa.
mutta meikäläinen tuli vaan apinan raivolla päälle. Se oli hienoa settiä se. Kiitoksia Love Girl sekä kaikki muut, jotka lähetätte minulle karttoja. Karttoja voi lähettää osoitteeseen posti miukskarvanovat.net ja ohjeita löytyy karvanovat.net kautta UKK. Timppa kiittää ja kuittaa ja näkölle jälleen kerran seuraamissa Love-sessioissa.